ikinä? Hyvä fiilis, hieno meininki ja varmasti tulen uudestaan, jos kutsu käy. Kysyn, että tuletko ensi vuonna? Kyllä tulen. No todella hyvä fiilis. Se oli mukava nähdä, että oli tupa aivan täynnä ja samaan aikaan niin kuin todella keskittynyttä kuulijakuntaa, että se oli kyllä oli mukava olla paneelissa kyllä. Oli todella ilo olla vetämässä tämmöistä porukkaa, kun oli osaavia ihmiset, tietää paljon ja osaa myös kertoa asioista selkeästi. Mä uskon, että yleisö pysyy hyvin mukana. Kyllä. Tuliko sitä polarisoitunutta metsäkeskustelua? No ei oikein. Tai toki idea oli, että saa esittää erilaisia mielipiteitä. Sehän on keskustelun tarkoituskin, mutta mitään semmoista skismaa ei syntynyt, vaan pikemminkin niin kuin haluttiin ymmärtää toisten mielipiteitä ja musta se on tärkeää. Jos järjestetään ensi vuonna, niin tuutko uudelleen? Jos pyydetään. Hyvä, kiitos. Riku, mitkä fiilikset? Juupajoen metsäfoorumi ensimmäistä kertaa ikinä? No ensimmäistä kertaa ikinä ja aika loistavasti meni. Että nyt ruvetaan niin miettimään, että miten tämä käännetään semmoiseksi, että meillä on niin kuin numero 2, 3, 4 ja 5 tulossa jossain kohtaa. No hyvä, kakkoskysymystä ei tarvitse kysyä, kun kysyy, että tuleeko uudelleen. Kyllä me kyllä joudutaan vakavasti miettimään, että tätä näkökulmiahan riittää, että miten tätä laajennetaan yhdestä paneelista avoimeksi tapahtumaksi, jossa on kaikenlaista aiheeseen liittyvää ja vähän liittymätöntä. Sieltä se on juupajokelainen tapahtuma, niin kuin koko ajan pikkusen isompi, vuotuinen. Niin hyvä. Sitä lähdetään nyt tutkimaan. Kiitos kommentista. Kiitos. Juupajoen metsäfoorumi ensimmäistä kertaa, mikä fiilis? No tällainen. Osallistujana niin tämähän oli oikein miellyttävä ja hyvä tilaisuus ja hyvää keskustelua. Että... Kannattaako järjestää uudelleen? No kyllä minä annan vahvan eli tulet seuraavallakin kerralla? Kyllä tulen seuraavallakin kerralla. No Ville oli paneelissa mukana. Oliko se nyt polarisoitunutta metsäkeskustelua vai millainen paneelikeskustelu teillä on? Mun mielestä meillä oli ihan hyvä keskustelu ja oli useita kulmia ja toki varmaan kaikkia kulmia aina voi kerralla ottaa huomioon. Mun mielestä ihan hyvä keskustelu ja monia asioita varmaan monia jäi keskustelemattakin, mutta siinähän on tuleville kerroille sitten aihetta ja mun mielestä se on hyvä niin kuin pohja ja foorumi niin kuin kehittää eteenpäin, että ehdottomasti kannustan jatkumaan. Vielä yksi kysymys. Sopiiko tämä Juupajoen pirtaan tämä tämmöinen metsäfoorumi? Mikä tänne tämän paremmin sopii? Kaikki tiet vievät Juupajoen. No nimenomaan. Niin. Kiitos paljon. Kiitos. Juupajoen ensimmäinen metsäfoorumi ikinä, miten tämä meni? Tämä meni hyvin. Jännitti vähän, että miten se menee, mutta ihan, että miten itsekin suoriutuu, mutta kyllähän tämä meni ihan hyvin. Hyvä fiilis. Oikein hyvä. Jos saadaan mahdollisuus järjestää vuoden päästä uudelleen Juuppa-messissä. Metsäasema on mukana. Kyllä.